Viime vuonna meidän taloyhteisössä ruvettiin miettimään, että pitäisi saada tuo sähköautojen latausvalmius. Sen samalla tuli sitten mahdolliseksi tilata omalle autopaikalle tuommoinen laturi. Me kilpailutettiin siihen 3 eri firmaa ja niistä selkeästi tämä Teemun Talotekniikan tarjous oli selkein ja yksityiskohtaisin. Siinä oli huomioitu kaikki asiat, mitä meidän hallitus ja yhtiökokous halusi tietää ja hintakin oli sitten sopiva. Lisäksi tuo laturi itsessään on mun mielestä tosi hyvä, että siinä on kaikki ne toiminnot, mitä mä tarvin. Muun muassa toi sovellus, jota kautta sitä pystyy ohjaamaan ja sitten saa täydet tehot tuohon meidän autoon, jolloin mä pystyn paljon tehokkaammin lataamaan sitä yöllä ja hyödyntämään esimerkiksi pörssisähköä. Asennus itsessä oli tosi sujuva. Joel teki siinä samalla, kun mä pyysin, niin myöskin meidän kotiin sisälle vähän erilaisia asennustöitä ja sain sitten siihen myös tilata kylkeen tuon voimavirtapistokkeen tuohon laturin viereen. Ollaan tosi tyytyväisiä kyllä Teemun Talotekniikan toimintaan ja tähän sähköauton laturiasennukseen.